Moikka! Päiviä. Moi! Tsenare. Me ollaan Enkel. 1 kantele. 1 alttoviulu. 2 Haitaria. 4 laulu. Luomufolkkia Pelimanni asenteella. Arkistojen helmiä ja omia biisejä. Näkökulma. Herkkää. Vahvaa. Iloa. Onnea. Rairapa rairapa. Me ollaan tekemässä meidän debyyttialbumia. Tähän mennessä levy on äänitetty ja kuvat on otettu. Ja jotta me saadaan julkaistua se Folklandialla 2016, me tarvitaan teidän apua. Voit esimerkiksi tilata meidän levyn etukäteen tai sitten kutsua meidät keikalle. Tarkemmat ohjeet. Kiitos kun laitat lisää pökköä Enkelin pesään.